SRX 600 kylvölannoitin on erittäin monipuolinen ja monikäyttöinen kylvölannoitin. Se soveltuu erittäin hyvin eri viljelymenetelmiin. Esimerkiksi kynnetylle, minimimuokatulle, kevytmuokatulle ja lautasmuokkaamalla varustettuna jopa suorakylvöön kevyemmillä maalajeilla. Monipuolisten lisävarusteiden ansiosta kylvölannoitin voidaan räätälöidä juuri sinun tarpeidesi mukaan. SRX 600 kylvölannoittimen vantailla saavutetaan erittäin tarkka kylvötulos. Siemen sijoittuu juuri siihen haluttuun syvyyteen, mitä on säädetty. Maksimivanhaspainotus on 120 kiloa. Multiva Seedpilot Air -ohjainjärjestelmä on meidän omaa suunnittelua ja tuotantoa. Se on myös Isobus-sertifioitu. Käyttöliittymä on erittäin helppokäyttöinen, havainnollinen ja nopea omaksua. Isobus-ohjainjärjestelmä mahdollistaa paikkatietoon perustuvan määränsäädön. Kylvölannoittimen jakajissa on Flow Control-kytkin, joiden avulla hallitaan muun muassa automaattista Section Control-toimintoa. Flow Control-kytkimen avulla voidaan määrittää ajoura-automatiikan arvot hyvin joustavasti eri ruiskuleveyksillä. Flow Control-kytkimet mahdollistavat myös joustavat kylvötavat eri vantaista ja eri syvyyksillä. Esimerkiksi voimme kylvää rapsia joka toisesta vantaasta vain ohjaimen määrityksellä. Ja vannaskohtaisen työsyvyyden säädön ansiosta voimme kylvää myös eri syvyyksillä kasveja. Esimerkiksi kylvämme joka vantaasta lannoitetta, joka toisesta vantaasta kylvämme syvemmälle ohraa ja joka toisesta vantaasta kylvämme heinänsiemeniä matalampaan. Multiva SRX 600 kylvölannoittimessa on erittäin isot säiliöt, joiden kokonaistilavuus on 6500 litraa. Kaiken kaikkiaan SRX 600 kylvölannoittimeen saadaan 4 eri säiliötä, joista kaikista voidaan kylvää erittäin joustavasti ja monipuolisesti